tänään Stuttgartissa. He kaikki menivät säkkivaatteeseen. Ja he oppivat minun tyttäreltäni Houston, Texasista, Bernadettilta. Kun he päättivät astua ulos ja sanoa, että nyt on aika tehdä parannus, Messias on tulossa. Sanansaattajat ovat täällä, joten siitä tuli villi tuli. Joka kaupungissa he menevät nyt sinne kaupungin kaduille julistamaan, että Messias on tulossa. Saksassa et voi tehdä tällaista. Jos teet tällaista, niin poliisi voi tulla ja pidättää sinut. He sanoivat, että se mitä teette, niin se voi saada aikaan epäjärjestystä. He sanovat, että tulet loukkaamaan jotakin, jos et ole vielä tehnyt, niin kohta tulet tekemään sen. Mutta poliisi Saksassa sanoi, me haluamme tukea teitä, hallelujaa. He sanoivat, haluamme tukea teitä, siksi näette poliisikulkueen siellä. He sanoivat, haluamme tukea teitä, jotta voitte kutsua tämän kansakunnan parannuksen tekoon. Hallelujaa. Hallelujaa. Tosi voimallista. Ja poliisi sanoi, että haluan, että menette joka puolelta kaupunkiin ja kutsumaan nämä ihmiset parannuksen tekoon. Siksi näette, kuinka poliisi johdattaa heitä. Ja he sanoivat, voitte mennä minne tahansa tässä kaupungissa ja rukoilla täällä, koska me tarvitsemme tämän herätyksen tänne. Ja tiedättehän Saksassa, ette voi käyttää mikrofonia yli 20 minuuttia. Koska valtio sitten siellä suojelee ihmisten korvia, ettei desibelit ylity liikaa. Mutta heille he sanoivat, että me sallimme tehdä tämän jatkuvasti. Katsokaa tätä. Herätys on tullut Saksaan. Nyt he julistavat. He julistavat Saksalle, että Messias on tulossa. Että tehkää parannus ja valmistakaa tie. Messias on tulossa. Ja että saksalaiset voivat pukeutua säkkiin vuonna 2021. En tiedä, ymmärrättekö, se on vuonna 2021. Ja he voivat mennä ja pysähtyä Saksaan. Ja sanoa ystäväni. Ja heittää sakin päälleen. Ja sanoa, että haluan, että pukeudut tähän. Tämä on uskomatonta. Tämä on Jumalan liikehdintä. Hallelujaa. Danke schön. Hallelujaa. Tämä on tosi voimallista. Kiitos. Tästä syystä nyt. Saksan poliisi. Valtio. He sanoivat, jos se on Herran profeettojen palvelustyö, haluamme tukea teitä. Tämä on Jahven palvelustyö. Me haluamme tämän herätyksen tänne, joten voitte mennä mihin tahansa ja sanoa ihmisille, että tekää parannus, koska aika on ohi. Sano heille, että tekää parannus, koska parannuksen teko on hyvä asia.
Se muuttaa sydämet. Se muuttaa mielet. Se muuttaa henkilöt. Se muuttaa Saksan. Hallelujaa. Tosi voimallista. Seksuaalisuuden sijaan, homoseksuaalismin sijaan, nyt vihdoinkin Saksa, he ovat löytäneet uuden tien. Ja he haluavat seurata nyt tätä tietä, parannuksen tekoa. Ja kaikki tämä alkoi Houston, Texasista. Minun tyttäreni Bernadette siellä, hän astui sinne ostoskeskukselle, missä ihmiset tietävät hänet. Ei paikkaa, missä he eivät tunne sinua, vaan missä he tuntevat hänet ja julistaen. Ja kysyen, oletteko tietoisia, että Jahven sanan saattajat ovat tulossa. Ja nyt he ovat käskeneet kaikki maailmassa tekemään parannuksen. Että kuka tahansa Jahve on luonut, heidän täytyy nyt pukeutua säkkivaatteeseen tehdä parannus, koska aika on ohi. Kuunnellaan hiukan. Ja siitä on tullut villituli. Jopa Suomessa. Helsingissä. Tulette näkemään tämän screenellänne nyt. Jyväskylässä Helsingissä. Tehkää parannus ja valmistautukaa. Messias on tulossa. Houston, tehkää parannus. Vastaanottakaa Jeesus Kristus pelastajaksi sydämeenne ja herraksenne. Olkaa valmiit. Aika on ohi. Ei ole enää aikaa. Tehkää parannus. Messias on tulossa. Herran väkevimmät profeetat ovat käskeneet meidät tekemään parannuksen, sillä Messias on tulossa. Tehdään parannus. Tehdään parannus. Olkaa valmiit. Kuningas on tulossa. Tosi voimallista. Ja sanoin, tämä on kaikki se, mitä teidän täytyy tehdä. Nyt annatte tietää, että Houston, Texas on tietoinen. Amerikka tietää nyt. Pitäkää huolta, että Houston, Texas tietää. Pitäkää huolta, että Amerikka nyt tietää. Sitten voitte mennä kotiin. Ja Ottawa, Kanada näette tässä. Myöskin säkkivaatteessa. Houston, Texasin jälkeen kaikki menivät säkkivaatteeseen sinne kaupunkiin. Hallelujaa! Tämä on Ottawa. He kutsuvat sen Oravaksi. Että on Ottawa. He menivät sinne kaupunkiin Ottawaan kaduille, kaupunkikeskustaan. Ja he alkoivat kutsumaan heitä parannuksen tekoon. Ja he sanoivat, tehkää parannus Kanada. Aika on käytetty. Jahven sanansaattajat ovat tulleet. Ja he ovat jo julistaneet Messiaan tulemuksen. Ja koska aika on ohi, tehkää parannus, olkaa pyhät. Vastaanottakaa Jeesus Kristus herraksi ja vapahtajaksi. Ja eri kaupungissa Kanadassa, tämän Calgary. He ovat menneet Calgaryin ja muihin kaupunkeihin, Edmontoniin, aina Torontoon saakka. He ovat menneet joka puolelle. Sanoin heille, tekää parannus. He tekevät parannusta siellä kaupungin keskustassa. Tämä on voimallinen parannuksen teon ja säkkivaatteen herätys, joka pyyhkäisee halki maailman.
myöskin Helsinki, Suomi myöskin, ja Jyväskylä. He menivät ulos julistamaan heille, että Messias on tulossa. Että tavalla tai toisella, suomalainen henkilö, joka on suomalainen, heidän täytyy löytää heidän luojansa luokse, tavalla tai toisella, suomalainen henkilö. Hänen täytyy löytää takaisin luojansa luokse. Hänen täytyy tietää, että Jahve on luonut hänet. Sitten olivat Helsingissä myöskin, tosi voimallista myöskin. Heillä oli keyboard piano siellä. Olen julistanut Messiaan tulemusta tässä kaupungissa Jyväskylässä ja Turussa ja Tampereella. Ja Helsingissä. Heillä oli keyboard, piano myöskin. Myöskin Helsingissä he julistivat Messiaan tulemukseen. Messiaan tulemusta olen ollut siellä 6 kertaa, luulen. TV7 on isännöinyt meitä, jotka lähettävät lähetystä Jerusalemissa. Suomen TV7. He tulivat sinne Helsingin keskustaan. Tämä on tosi väkevää. He sanovat suomalaisille, että tavalla tai toisella aika tulee, kun teidän täytyy nyt löytää luojanne. Teidän täytyy löytää luojanne. Ja mennä heidän luokseen ja tehdä parannus. Koska tavalla tai toisella suomalaisten täytyy mennä Jumalan valtakuntaan. Halleluja! Herätys! Ja monia muita. On paljon kaupunkeja. Ja Kiina. Myöskin Kiina. Säkissä. Huutaan Jahven puoleen ja sanoin Herralle, pyydän muista Kiinaa, kun tulet hakemaan lapsesi taivaaseen. Pyydän muista Kiinaa. On suuri herätys aina Uuteen-Seelantiin saakka. Säkkivaatteen ja parannuksen teon herätys. Tämä on voimallista. Tämä on kaikista voimallisen hetki seurakunnassa. Ja Taiwanissa sama. Ja se on joka puolella maailmaa. He astuvat ulos julkiselle paikalle. Pukeutuen säkkiin. Julistaen, että Messiaan tulemus on lähellä. Että Jahven sanansaattajat ovat nyt julistaneet, että Messias on tulossa. Ja aika on täytetty ohi. Kaikkien täytyy nyt löytää luojansa ja tehdä parannus ja vastaanottaa hänet herraksi ja vapahtajaksi. Halleluja! Seurakunta Saksassa. Tosi väkevää aikaa. Ja poliisi Saksassa sanoi, menette minne tahansa. Haluamme nyt taluttaa teitä. Haluamme, että teette tämän asian tässä kaupungissa. Koska tämä herätys, jonka näemme, tämä on hyvä herätys. Tämä on hyvä herätys. Se muuttaa sydämet. Ja kun he olivat siellä, niin 2 saksalaista tekivät parannuksen ja vastaanottivat Jeesuksen. He alkoivat heittämään pois tupakkansa.
Tänään he tulivat seurakuntaan ja sanoivat, että he haluavat mennä kasteelle. Hallelujaa. Tänään he tulivat seurakuntaan itsenäisesti. Nyt he haluavat päästä kasteelle. Ja heittivät pois tupakat. Ja vihdoinkin he ylittivät mukaan Jumalan valtakuntaan. Tosi voimallinen herätys meneillään. Parannuksen teon herätys. Säkkivaatteen herätys. Kaunis, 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 niin kaunis herätys. Kaunis, niin kaunis. Herätys, joka kutsuu ihmisiä tekemään parannuksen ja olemaan oikein Herran kanssa. Yhdessä kohtaa saksalainen. Hänen täytyy löytää tie takaisin Jumalansa luokse. Koska Jumalan valtakunta on lähellä. Kansalaisuudella ei ole merkitystä. Taivas ei luotu ainoastaan kenialaisille. Katsokaa, kuinka kansakunnat tulevat mukaan. Hallelujaa. Tosi voimallista.